Nyt se on varmistunut kaikkien aikojen suomalaissiirto CSGOssa Aleksi B G2. Mitä tää tarkoittaa? No niin kuin mä sanoin, kaikkien aikojen suomalaismuovi, ehkä ainut joka on jossain määrin verrannollinen tähän on, kun Allu siirtyi 2016 Face Claniin, mut mä laitan tämänkin vielä ton siirron edelle siinä kaikessa mittakaavassa, mitä tää tarkoittaa Aleksi B:lle. Ja G2:lle, miksei myös G2:lle. Mutta mä oon käynyt jo aika monen kertaan läpi mun spekulaatioissa ennen kuin tää siirto nyt varmistui vihdoinkin. Niin mun mielestä tää siirto käy järkeen molempien osapuolien kannalta. Se on hyvä aloituskohta, mistä puhuu, kun puhutaan siitä, mitä tarkoittaa G2 Aleksi B. Se tarkoittaa sitä, että G2 saa erinomaisen in-game leaderi. Ja se tarkoittaa sitä, että Aleksi B pääsee näyttämään vielä kirkkaammissa parrasvaloissa sitä, mistä hänet tunnetaan parhaiten, hyvästä IGL-pelaamisesta ja siitä, että pystyy viemään rostereita pidemmälle, kuin miltä ne näyttää paperilla. Tällä kertaa toi rosteri näyttää paperillakin fantastiselta. Ja sitten vielä, mitä tää tarkoittaa. Mä tiedän, rahasta puhuminen aina vähän tabu, mutta tää tarkoittaa myös sievää palkan korotusta Aleksi B:lle. En tiedä paljon, mutta kyllä se G2, kyllä siellä pelaajille maksetaan. Mut mennään tuohon kokoonpanoon, nimittäin viime kerralla, kun mä kävin tätä läpi, se oli siis spekuloitu kokoonpano, ja se on minimaalisesti erilainen kuin mikä tää 2022 vuoden rosteri tulee olemaan G2:ssa. Eli käydään läpi ne, jotka on samoja nimiä, eli Niko, Hunter, Monesy, Aleksi B, ja sitten Jax oiskin toi viides pelaaja, eli tämänhetkinen tai edellinen G2 IGL Nexa ei tulisi jäämäänkään tuohon rosteriin, mikä on jotain erilaista, mutta kun mä tätä rosteria katselen, kun se voi laittaa tähän ruudullekin, niin kyllä tuossa on paljon mistä tykätä, ja se näyttää ehkä vähän järkevämmältä kuin se, jos olisi Nexa ja Aleksi B molemmat pelannut tuossa samassa rosterissa. Se mitä Jax tulee antamaan tälle tiimille, niin se tulee olemaan se ankkuripelaaja. Se tulee saamaan ne koiran roolit. Se tulee pelaamaan niitä vaikeampia paikkoja, missä tilastot ei ikinä tule olemaan missään siellä korkeammalla tasolla, mutta eipä tarvi Jaxilla ollakaan. Tulee ankkuroimaan ja etenkin teropuolella usein vetää vaan leveeksi ja antaa sitten ne maailmanluokan pelaajat tulee sitten klousaamaan sen kierroksen. Ja tässä tiimissä ne pelaajat on, ne on maailmanluokan pelaajia. Niko, Hunter, Monesy tulee sieltä takaa, niin kyllä sinä kelpaa. Ja ylipäätään, mitä mä noita Nexan tilastoja kattelinkin, siis joo, pelasi IGL-rooliin, mut silti ei edes pelannut vaikeampia paikkoja, pelasi periaatteessa semmoista roolia, missä olisi pitänyt saada enemmän impaktia aikaiseksi, sitä ei ikinä saanutkaan, niin tää on ihan hyvä, nyt ei ole liikaa kokkaa keittiössä, roolitukset tulee menemään ehkä vähän sulavammin. Toki niitäkin täytyy vähän hioa. Aleksi ja Niko, niillä on jonkin verran overlappi, jonkin verran päällekkäisyyksiä noissa rooleissa, mitä ne pelaa. Jos mietitään vaikka Mirageen, niin aika paljon Aleksi tykkää hengellä siellä konnektorissa, niin myös Niko. Ja jos tossa pitää valita, varmaan Aleksi B ihan samaa mieltä, jos pitää valita, että kuka sitä ison fragajan paikkaa siinä konnektorissa Miragessa pelaa, niin kyllä se on Nikola Kovac, joka siihen istuu. Eli jonkin verran joutuu sitten Bobby muuttamaan rooleja, mutta se on varmasti täysin fine. Se on täysin ymmärrettävä asia, että täytyy antaa tilaa noille huikeille pelaajille, mitä tässä tiimissä on. Niko tulee pelaamaan sitä roolia, mitä haluaa pelata. Aika paljon itse asiassa ottaa noita avaustappojakin. Impaktii ihan sairaasti kakkosavikkaa välillä. Hunter tulee olemaan laitapelaaja tässä tiimissä. Se lurkkailija, toka rifle-tähti voisi sanoa. Monesy AVP. Ei puhuta Monesystä liikaa tällä videolla. Me ollaan siitä jo vähän spekuloitukin. Ja niin kuin sanoin, Jaxi ankkuroi, menee usein ekana, antaa sitä tilaa. Jolla on vähän hyvä aimikin, niin kyllä pystyy niinku asioita saamaan ihan itsekin aika. Että se ei ole pelkästään vaan sitä hämäskalkkuinen rooli pelaamista ja mitä Aleksi B tulee, niin todennäköisesti tulee vaan slottaantua johonkin kohtaan. Mikä nyt onkaan se sopiva kohta hänelle? Katsotaan muiden pelaajan roolit, ja sen jälkeen mä veikkaan, että mitä Aleksi B:lle jää jäljelle, niin hän on tyytyväinen pelatessaan sitä. Nytkin kun mä puhun tästä, niin mä oon ihan super innoissa, niin mä oon niin iloinen, että tää movie tapahtuu. Tää on mage. Mut mikä on tää Nikkeen panos? Ja kauanko on aikaa saada tää rosteri toimimaan? Mennään noihin kysymyksiin seuraavaksi. Eli vaikka tää liike on, tää on mega cool. Mä rakastan tätä. Tää on niin mielenkiintoinen kuin ikinä voi ollakaan. Niin tää tuo paljon paineita tullessaan. Tää on se statementti G2:lta, että nyt on laitettu rahaa kiinni. Ohjattu ne pelaajat, mitä on just haluttukin. Maailmanluokan IGL,
no ainakin lupaavin AVP-pelaaja, mitä skenessä on. Ja nyt täytyy tulosta tulla. Ja melkein heti. Että mä sanoisin, että nyt on... Ei tietenkään voi olettaa ekassa tai tokassa tai kolmannessakaan turnauksessa vielä sitä parasta tulosta, mutta kyllä mä sanoisin, että kesään mennessä täältä halutetaan jo isoja tuloksia. Kuitenkin tää rosteri oli jo niin hyvä ennen näitä siirtojakin, niin tässä ei tässä mikään, mä en halua sanoa, että on kiire tämän kanssa, mutta kyllä se kello tikittää kuitenkin heti kun tää lähtee käyntiin. Ja mitä muuta tämän siirron panokseen tulee, niin Aleksillehän tää on uran isoin näytön paikka ja tämä on oikeastaan ensimmäinen joukkue, jossa Aleksi Peltä odotetaan oikeasti massiivisia asioita. Eli jos muistellaan silloin NC-aikoinaan, niin eihän siltä kukaan realistisesti odottanut mitään kovin isoa. Vaikka ne oli periaatteessa ne parhaat suomalaiset pelaajat, mistä koottiin se tiimi silloin aikoinaan, niin ei kukaan odottanut, että ne tekisi niitä asioita, mitä ne tuli tekemään. Ja sama oikeastaan OG:n kannalla, vaikka ehkä joillain vähän kasvoi ne odotukset. Ne oli astettu sinne top 10, sekin oli aika kova odotus, mutta nyt ei ole mikään top 10 odotus, se on se minimi. Ja ennen kaikkea täältä joukkueet tullaan odottaa periaatteessa sitä, että kun G2 lähtee turnaukseen, niin jos ei ne ole top 4, niin se on pettymys. Se on huonosti mennyt turnaus, se kertoo siitä, mitä tää tiimiltä tullaan odottamaan. Ja niitä turnausvoittoja, niitä on pakko tulla. Niitä on pakko tulla niin kuin jo ensi vuonna puolella mielellään 1-2 eikä 3 ison turnauksen voittoa. Täältä tiimiltä odotetaan todella isoja asioita ja se tulee olemaan Bobillekin vähän niin kuin uudet kengät, jotka pitää nyt istuttaa jalkaa ja niillä pitää kävellä sitten kunniakkaasti. Ja näillä näkymin, milloin ensimmäistä kertaa tätä uutta jännittävää, mega jännittävää G2 tullaan näkemään, niin IEM Katowicessa miljoona dollari turnaus alkaa 17. helmikuuta, niin se on näillä näkymin ensimmäinen paikka, missä me päästään katselemaan tätä uutta projektia. Et tässä on se ihan kiva juttu, että näillä on aikaa treenata, niin ei ole mikään sille kesken kauden tehnyt muutokset ja sit pitäisi hypätä sille juosten sinne askiin, vai ei. Tässä on aikaa treenata useita viikkojakin ja jolloin tää on aika tärkeetä tän tiimin kannalta, koska paljon tulee asiat muuttumaan G2:ssa ja tää tulee olla ihan erilainen rosteri. Yksi asia, josta mä en tällä videolla ehtinyt puhua, mä puhuin kuin edellisellä muistaakseni XTQZZZ-sta, eli joukkueen valmentaja. Mä näen, että sekin tulee kyllä kantamaan ison vastuun, ja se on ehkä yksi semmonen juttu, mitä vähiten miettii tässä, kun pohtii kaikkia muita jänniä suhteita, mitä näillä pelaajilla tulee olemaan, siis Supertähti ja Aleksi B, eli Niko ja Aleksi B, Monesy, ja miten se tulee sitten tuossa tuohon tiimiin slottaantumaan Englantinsa kanssa, joka ei vielä ole ainakaan täydellistä. Mutta se, jota ei tule miettineeksi, niin on se valmentaja IGL. Valmentaja ja IGL, eli XTQZZZ ja Aleksi B, sen yhteyden täytyy toimia, ja kyllä mä uskon, että siinä on kaksi sen verran hioutunutta ja viisasta CS-mieltä, että kyllä mä uskon, että ne tulee löytämään sen yhteisen sävelen, ja jos se toimii, niin sit mä näen, että niinku taivas on vaan rajana tällä tiimillä, ja kyllä tässä on vaan pakko asettaa odotukset erittäin korkealle, ja niin mäkin tuun tekemään. Mä uskon ja toivon, että tämä tiimi tulee voittamaan ison turnauksen kesän mennessä, ja muutenkin tulee olemaan kilpailukykyinen heti ykköspäivästä lähtien.